Ja Kukkuruku oli nimeltään työkappale. Puhelimessa on Iisvesiseuran puheenjohtaja Pia Pentikäinen. Tervehdys. Tervehdys täältä helteisestä Iisvedeltä. Kuinka helteistä on? Ootko mittaria kattonut? Ei ole tarvinnut katsoa, ihan riittävän kuuma. Ei ole tarvinnut katsoa, että sen ihan niin kuin aistii. Mä äsken tuossa pohdiskelin ääneen, että onko se tapahtumajärjestäjille hyvä vai huono, jos alkaa olla oikein todella helteistä. Mitäpä luulet? Että karkottaako se väkeä, jos on? Uimarannat ja rannat, mutta onneksi on sen verran kylmää vettä, että ei siellä ainakaan uiminen, mutta tietysti kun siellä rannalla paahtuminen, niin se voi olla kilpaileva tekijä, mutta meillä on huomioitu tämä helle, että meillä on vesipistettä ja jaksaa sitten kävellä tämän meidän Iisveden raitin varmaan tälläkin kelillä. Aivan. Eli mennään tuohon huomiseen tapahtumaan. Maailman siivouspäivä huomenna ja te laitoitte viestiä tulemaan, että teilläpä on Savon pisin katukirppis huomenna. Mitä se tarkoittaa, että Savon pisin katukirppis? Ei ole täysin varmistettu, mutta epäilen. Ja ihan hyvä, jos joku meidät haastaa. Meillä on Iisveden raitti tässä varattuna, niin kevyen liikenteen väylä niin kirppikselle ja se on yli kilometrin pituinen. No kyllä, se aika pitkältä sitten tuntuisi olevan. Mitäs tiedät, kuinka tehokkaasti siellä on kappeja siivottu, että onko paljon myyjiä tulossa ja paljon tavaraa? Meillä ei ole ennakkoilmoittautumista eikä paikkavarauksia, että tämä on ihan tämä maailman siivouspäivä aatteen mukaisesti, että jokainen ihan itse vastaa siitä, että luvat me ollaan kysytty ja me tarjotaan tämä mahdollisuus ja ollaan tehty markkinointia ja toivon, että tulee paljon ja uskon, koska kiinnostusta on niin paljon. Onko tullut kyselyitä? On tosi paljon, että meillä on Facebook-ryhmä ollut ja sitten me ollaan tässä maailman siivouspäivän niin organisaatioryhmää ilmoitettu ja lehdessä ollut mainokset ja suusta suuhun menetelmällä tosi paljon tullut tätä tietoa jaettu. Joo, ne taitaa noin kirpputoritapahtumat olla semmoisia, että ne yleensä aika hyvin vetää väkeä, tai ainakin mulla on semmoinen käsitys. No se on toisen romu, on toisen aarista, nätimmin sanottuna toisen turhake, niin voi olla joku muu tarpeeseen mennä, että kyllä tämä kestävän kehityksen aate ja sitten tämmöinen kierrättäminen ja varmaan hinta on semmoinen, että kun hinta on kohdallaan, niin kyllä se tavara vaihtuu sitten omistaja. Kyllä, ja siinä tulee molemmille hyvä mieli, niin myyjällekin kuin ostajallekin, jos kaupat syntyy. Tässä on itselläkin ollut tämä kaikista vaikein, kun ei meinaa kehata tällä kelillä alkaa niitä tavaroita etsimään. Että jokaisella on varmaan hirveän paljon sitä tavaraa, mistä pitää päästä eroon. Että nyt pitää tsempata itsensä ja kaikki muutkin, että nyt vaan sinne kaapin perille katsomaan, että mistä ne kun luopuu, niin sitten olisi sitä paljon sitä myytäväkin. Kuule Pia, sä puhuit tuosta kestävästä kehityksestä. Jäin sitä miettimään, että olisiko tämä tapahtuma järjestetty joka tapauksessa vai oliko siihen nyt ikään kuin semmoisena pontimena se, että sattuu olemaan tämä maailman siivouspäivä? Me ollaan mukana tällä Iisveden perukoillakin näissä, mitä maailmalla tapahtuu, että me luetaan kaikkea. Että mä tiedän, että monessa kaupungissa levitetään vilttinet huomenna ja myydään ihan missä on lupa. Niin me halutaan olla mukana. Että meidän Iisvesi on ihan sykkeessä, vaikka me täällä vähän syrjässä ollaankin. Niin ihan siitä tämä on tähän päivään tarkoitettu. Ja sitten meillä on tämmöinen nyt mainostan toistakin tapahtumaa heti perään, että kun 15 loppuu meidän tämä katukirppis, niin sen jälkeen alkaa Iisvesi-rokki. No. Eli tässä on ajateltu sillä tavalla, että sieltä pääsee suoraan jatkaa toiseen. Aivan oikein, kyllä. Miten aktiivista porukkaa Iisvedellä on, kun etteikö te viikko sitten kokoontuneet talkoitten merkeissä, silloin siivositte? Joo, silloin oli tuo vapaaehtoisten päivä ja tämmöinen talkoolaisten päivä, niin me silloin siivottiin Iisvettä. Ja että meillä on kaiken näköistä pieni, mutta pippurinen ydinjoukko ja ihmiset odottaa. Meillä on ollut syksyllä rantakalailta ja sitten me valitaan aina vuoden kyläläinenkin. Missäs vaihe? Tuossa kevätjuhlissa niin meillä on sitten stipendit jaetaan ykkösluokkalaisille 2 kappaletta. Meillä on tosi aktiivista toimintaa. Aivan. Eli huomenna siis tämä katukirppis ja rokkia siihen päälle. Mites onko kesällä muuta häpeninkiä tiedossa? Ei varmaan nyt kesäaikana, koska kaikki taitaa rauhoittua mökeille ja lomille ja monella onneksi on paljon töitäkin, että niitäkin pitää tehdä, mutta syksyyn kohden kun porukka alkaa taas kerääntymään, niin kyllä me jotain keksitään kivaa. Aivan. Vähän tuo ravintolapäivä on alkanut innostamaan, että jos me saataisiin tämmöinen raitin ravintola. Okei, se kuulostaa hauskalta. Muista vinkata sitten taas meille, jos se toteutuu. Joo. Eli haluan sanoa, että tervetuloa, että tulkaa katsomaan meidän Iisveden nättiä kylää tänne, että ostamaan ja myymään, että ihan avoimet ja vapaat paikat, että raitille vaan. Ja katukirppis alkaa monelta? Kello 12. Ja päättyy kello 15. Joo. Hyvä.
Ei muuta kuin hauskaa viikonloppua. Joo, ja hyvää kesän jatkoa teille. No niin, moi moi.